Onko heittää joku konkreettinen esimerkki, mikä on niin kuin avannut sitä rahanarvon heikentymistä sulle kaikista parhaiten? No kyllä se näkyy kaikkialla oikeastaan, kun katsoo hintoja, niin varsinkin jos kauppaan menee, niin ihan eri hinnat kuin 4-5 vuotta sitten. Tietysti pitää palata ei viikon taakse, vaan muutama vuosi, niin sitten huomaa. Just oltiin Espanjassa, niin 2 vuoden takaisin hintoihin, niin on se merkittävä muutos sielläkin, että se ei koske vaan Suomea. Missä asioissa se näkyy siellä kaikista selkeitä? No, jos muistan oikein, niin bensa sielläkin, niin no joo, se ihan eri. Ja kaupassa niin oli siellä tietysti halvempaa kuin Suomessa, mutta on hinnat noussut. Tietysti tuotantokustannukset nousee ja energia nousee, niin se heijastuu vähän kaikkialle. Miten siitä? No, niin on huomaa niin kuin sellaisenkin kehityksen, että ostat jonkun vaikkapa jotain tämmöisiä, vaikkapa lisäravinteet, niin tuntuu, että se maksaa saman verran, mutta sitten tavaraa ainakin tuntuu olevan siellä sit niin kuin vähemmän. Että paketti niin kuin koot pienenee, mutta hinta pysyy samana tai nousee. Että tällaisissa huomaa niin kuin ainakin joissain tuotteissa tämän tyyppistä. Ja on paljon. Sehän ei näy virallisessa inflaatiossa. Ei. Hieno tapa piilottaa se. Jos joku kuulee aiheesta niin kuin ensimmäistä kertaa, että tavallaan sen ajatuksen, että kullan arvo on pysynyt, mutta valuutan ei, niin miten selittäisit eka kertaa kuulevalle? No yksi hyvä esimerkki on, mikä oli myös me jossain noissa katsauksissa, että 1879 vuoden 20 markan kolikko, niin sen kun kääntää nimellisarvo tänä päivänä, mikä se on 3,4 € suunnilleen, saa ehkä just kupin kahvia, mutta siinä kolikossa olikohan 5,806 grammaa tai jotain vastaavaa kultaa, niin siinä kun laskee se arvo, niin se onkin 100-kertainen. Joo. Reilusti ylikin itse asiassa tänä päivänä. Joo. Että aidossa fyysisessä rahassa niin arvo säilynyt ja siinä missä luvattiin, niin poliittisessa rahassa niin arvo on kadonnut hyvin pitkälti. On. Että ehkä itse on yrittänyt avata asiaa just sen kautta, että rahan määrää täytyy kasvattaa, niin systeemi tavallaan pysyy niin kuin nykyisellä mallillaan, niin se on se mekanismi, mikä tätä niin kuin ajaa. Että itse on yrittänyt avata sitä kautta. Kyllä. Ja tietysti velan kautta aukeaa paljon. Jossain mun mielestä luki just, että Yhdysvaltojen korkomenot on niin suuret, että jos se koko velan yli juoksee se korko, niin puolet tuloverokertymästä menee korkokuluihin. Joo, siis jotain niin kuin Yhdysvaltojen velanhoitokuluista kertoo se, että mä oon suhteuttanut itse sitä niin kuin Yhdysvaltojen puolustusmenoihin, että jokainen ymmärtää, että ne on valtavat ja ne on itse asiassa Yhdysvallat investoi puolustusmenot on suuremmat kuin 9 seuraavaksi suurimmalla maalla yhteensä. Ja Yhdysvaltojen valtion korkomenot on selvästi suuremmat kuin nämä puolustusmenot. Niin siitä saa niinku kysymyksen, että se itse velkavuori ei suoranaisesti ole se ongelma, vaan se on se korkokustannus. Ja siihen ei kerta kaikkiaan ole varaa. Joo, tarvitaan keinotekoisen alaiset korot, jotta sitä velkaa voi hallita ja ettei se tule silmille. Mites sitten, kun paljon puhutaan nyt näistä digitaalisista valuutoista, että on näitä niin kuin tietysti niin kuin,
yksityisiä niin kuin kryptovaluuttoja, mutta sitten on ennen kaikkea näitä keskuspankki, esimerkiksi Euroopassa, niin keskuspankki puuhaa tätä digirahaa, niin miten näet itse tämän niin kuin kehityksen, että kun puhutaan tällaisesta digitaalisesta rahasta versus sitten niin kuin käytäntö, että mitä, niin kuin, mikä niiden suhde tavallaan sun mielestä on? Meinaatko, että myyn oman kullan pois heti, kun digivaluutta tulee ja siirron ne keskuspankin digivaluuttaan? Ei vaan, että mitä vaikutuksia niin, kun, joo, se oli, on mutta niin en ole itse siirtämässä, enkä usko, ei se usko asia, vaan mun mielestä kyselytutkimuksia tehty eri maissa, niin ei kansa tule lähteä tuommoiseen digivaluuttaan, että 70-90% vastustaa sellaista. Että se tietysti myydään hienona juttuna, mutta kyllä siinä on tämmöinen lisääntyneen kontrollin elementit olemassa. Et joissain maissa mun mielestä on tehtykin ja otettu käyttöön ja sitten se on ainakin jossain maissa 2-3 päivässä se ajettiin kansan hylkässä, että äänesti jaloillaan. Et kyllä se käteinen edustaa kuitenkin tietynlaista vapautta ja en usko, että Keski-Euroopassa tai Aasiassa tai monessa muussa paikassa niin ihmiset olisi valmiit luopua käteisen käytöstä. No joo, kyllä se aika erikoiselle ajatukselle tuntuisi ja tosissaan tämmöistä mahdollistaa aika moistakin kontrollia. Niin se on, Ray Dalio on monissa julkaisuissa ja kirjassa sanonut, että valtio kun saa valtaa, niin se ei koskaan luovu siitä vapaaehtoisesti ja sitten kun se valta kasvaa tarpeeksi suureksi, niin sitten tietysti mennään tämmöiseen kontrolliyhteiskuntaan, niin se on ehkä sen tietynlainen jatke, mutta ihmiset tämän lopulta päättää. Niin mielenkiintoista nähdä, miten tämä nyt sitten lopulta pomppaa. Joo, se kulta edustaa tässä sitä vapautta ja itsemääräämisoikeutta, suvereniteettia. No mitäs sitten meinaat, että kun on tämmöinen fyysinen omistus ja sitten tuntuu, että moni asia menee tämmöisen digitaalisen hallinnon taakse, niin voiko ne rinnan elää vai onko siinä aina joku tämmöinen jännite niiden välissä? Miten näet? Kyllä ne mun mielestä voi elää rinnakkain, jos se tehdään asiakaslähtöisesti ja luotettavasti. Joo, samaa mieltä. Et fyysinen omistus, jossa sulla on ne optiot tarjolla, mutta sun ei ole pakko niin kun esimerkiksi kultaa lunastaa tai siirtää toiseen maahan. Et sä voit tietysti tehdä ne, mutta sulla on aina se juridinen omistus, niin silloin tavallaan saat siinä kuskin paikalla, niin tässä on nyt itse. Niin. Sä päätät. Mutta kyllä se helpottaa digitalisaatio. Niin, kyllä siinä varmaan on vähän semmoinen, että renki-isäntä kysymys, että, juuri näin. Että kunhan muistetaan, että kumpi on kumpi ja ketä siinä on tarkoitus niin kuin lopulta palvella. Joo, silloin se palvelija tuottaa lisäarvoa, niin miksei. Se on ehkä se koko jutun juoni tässä. Niin kyllä. No miten sellainen leikkimielinen tilanne, että jos mietitään, että joku lapsi syntyy tänään ja otetaan aikajänne 20 vuoden päähän, niin mitä sanoisit tämän vastasyntyneen vanhemmille, että jos sillä olisi vaikka summa X euroja, niin kumpaa sen kannattaisi laittaa, pitää ne rahana tilillä vai ottaa kultaa, niin missä näet, että ollaan 20 vuoden päästä tässä kysymyksessä? Tämähän kuulostaa vähän kompakysymykseltä, mutta ei kai. No perustele vähän, että miksi, että niinku. No, kyllä nyt kultaa aika selviö verrattuna paperivaluuttaan, että säästät tilille. Et niin kauan kun tämä jatkuu niin, että valtiot velkaantuu ja budjettialijäämät kasvaa ja rahaa printataan tyhjästä, niin on se nyt aika selviö, että ostovoima dilutoituu niissä euroissa ja dollareissa ja muissa. Kultaa ei yksikään pankkiri tai poliitikko pysty printtaamaan, niin kyllä se on. Tuosta voisi tehdä kyselytutkimuksen vaikka turkkilaisilta tai ihan sama mikä asiamaa, niin sieltä varmaan tulisi
yhtenäinen vastaus. Joo, kyllä se, jos ottaa vaikka tuon saman 20 vuotta tästä taaksepäin ja esittää saman kysymyksen, niin se kumpi piti rahat tilillä tai kultaharkkoina pölyyntymässä pöytälaatikossa esimerkkinä, niin toinen on aika paljon varakkaampi. Ja suunta näyttää kyllä kiihtyvän. Näin on. Sielläkin on se vastuu itsellä ja pitäisi itse selvittää. Tietysti kun ei kukaan auktoriteetti sano käytännössä, että siirrä varat kultaan, niin se jää oman harkinnan varaan. No nythän nähdään tietysti Suomessa paljon sitä, että aika paljon on mainoksia ja televisiossa ja lehdissä ja joka paikassa, että joku haluaa ostaa kultakoruja pois tai kultaesineitä ja hopeaesineitä, niin miten näet, että miksi ihmiset myy? Miksi sun mielestä ihmiset myy tällaisena hetkenä niitä sitten pois? Varmaan liittyy osittain Suomen tiukkaan taloustilanteeseen, että monilla tuntuu, että likviditeetti katoaa ja on työttömyyttä ja kaikkea taloushaasteita, niin sitten jos sulla on laatikopohjalla se joku koru tai hopealusikka, niin kyllä se aika äkkiä sit lähtee varmaan myyntiin. Ja sitten jos siitä jonkun järkevän hinnan saa, niin saa sitten leipää pöytään tai jotain hankintoja tehtyä. Näin varmaan on että se on ihan niin kuin, että sillä on taloudellinen syy, tämän tyyppinen taloudellinen syy, tai sitten se, että se on merkitykseltään ehkä vähän pieni, että mieluummin ottaa ne sitten euroiksi ja käyttää kaupassa, mutta näen kyllä itse vielä sen kulman tässä asiassa, että tuossa on tosi raju kontrasti, että samaan aikaan kun ihmiset Suomessa näkee käytännössä tämän kullan myyntilaidan, niin samaan aikaan Suomessa on maailman suurimmat kaivosyhtiöt investoi miljardeja uusiin esiintymiin ja investoi niin kuin alalla vuosikausiksi eteenpäin. Että siinä on myös ehkä se tietoisuuden puute. On. Että jos olisi sitä näkemystä niin kuin paremmin tarjolla, niin kysymys kuuluu, että myisikö sitten? Joo, ei välttämättä kuin hyvin tiukassa tilanteessa. Ja tietysti keskuspankit on ostanut, mitä ne on, 18 vuotta ne on ollut kullan netto-ostajia, niin rahan tuottaja ostaa itse. Sulla on ainakin pysynyt kultasormus sormessa, että on myynyt. Se on pysynyt. Kannattaa pitääkin. No mites näet sijoittamisen suhteen yleisesti, että kuinka pitkästä aikajänteestä pitäisi tai kuinka pitkällä aikajänteellä pitäisi asioita katsoa, jos ihminen miettii niin kuin sijoituksiaan, niin mitä sanoisit niin kuin aikajänteestä? Tietysti jos on jotain lyhyen ajan tähtäimen hankintoja, niin ne pitää tietysti huomioida ja pitää likviditeettiä yllä. Mutta kyllä muuten sitten, jos on perillisiä, niin kyllä sitä pitäisi katsoa yli sukupolvien. Tuossa oli just näin jonkun tutkimuksen, missä oli tehty family office tämmöisistä perheyhtiöistä, niin että miten heidän varallisuus on kehittynyt, niin siinä oli kyllä merkittävä osa, niin 3. sukupolvessa niin varat oli kadonnut. Okay. Eli ei ole ollut ehkä niin kuin todella hyvää suunnitelmaa. Sitä on sitten, toinen sukupolvi oli jo jonkun verran kadottanut, mutta sitten 3. sukupolvi, niin se oli muistaakseni yli 9%, niin he oli kadottanut varoja. Joo, kyllähän se niin kuin, tavallaan siitä henkilökohtaisesta elämän tilanteestahan se munkin mielestä lähtee, että on hyvä olla sellaista, mikä on yli ajan kestävää, että se aikajänne on tavallaan ikuinen niin kauan kuin nyt itse ajattelee suunnilleen olevan elossa, ja että se on mun mielestä hyvä semmoinen lähtökohta, ja just se semmoinen niin kuin ajatus generatiivisuudesta, että mitä jättää jälkeensä, mutta joo, sitten on tietysti hyvä pitää yllä sitä niin kuin likviditeettiä, ja että jos tulee jotain muussa elämässä niin kuin tilanteet, että tarvii myydä niin äkillistä, niin sitten on hyvä pitää sitä likvidiä kyllä.
Näin on. Ja kulta tietysti toimii siinä, tavallaan se olisi se perustase, se rakennuksen perusta. Se tarjoaa niin likviditeettiä, sitä turvaa ja suojaa. Ja kyllä sitä mieluummin olisi hyvä olla enemmän kuin vähemmän. Varsinkin tämmöisenä ajanjaksona, jossa tämä velka nyt tulee täältä tavalla tai toisella vielä jokaisen eteen. Ja just se, että ei se tarvitse tehdä niin kuin valtavia liikkuja heti, vaan pikkuhiljaa rakentaa sitä niin kuin pitkän ajan salkku. Et pienikin niin kuin askel oikeaan suuntaan voi olla lopulta niin kuin iso merkitykseltä, että kunhan pääsee alkuun ja mitä tahansa järkevää reaaliomaisuutta oikeastaan ajassa, missä valuutan arvo tulee alas, niin se olisi tosi tärkeää niin kuin ymmärtää. Näihin kuviin. Näihin kuviin. Lähdetäänkö kahville?